Ihan uusi talo ja savua aivan kamalasti. Jostakin on kyse. Antti Rehtijärvi, mistä täällä oikein puhutaan? Miten ne oikein testataan? No tässä on menossa tämmöinen teatterisalon testauskokeilu, että katsotaan miten tämä musiikkitalon sydän, tämä konserttisali toimii, että miten tässä teatterisavu ja usva käyttäytyy. Ja seurataan vähän sitä, että ilmanvaihtoa ja että miten siitä päästään eroon ja miten se tämmöisessä esityskäytössä soveltuu. No miten sen pitäisi käyttäytyä tuon savupilven tuossa? Nyt se käyttäytyy aika erinomaisesti, että se ei oikeastaan niin kuin, se levittäytyy suhteellisen tasaisesti tuohon vähitellen ja se ei niin kuin, poistu mihinkään suuntaan liian nopeasti tai muuta. Ne vaikuttaa oikeastaan aika hyvältä tällä hetkellä. Hyvä käytöksistä savua. Onko se kiinni sitten siitä ilmastoinnista ja ennen kaikkea miten tuo saadaan pois? Joo, kyllä se saadaan pois ihan sillä, että laitetaan tuohon ilmastointiin vaan enemmän tehoa, niin sillä se lähtee. Toivottavasti ennen avajaisia. Kiitoksia Antti Rehtijärvi.